se varmasti mikään ratkaisi vaan. Mutta se olisi varmaan sellainen paikka, josta sinulla on tuolla. Niin se välttämättä se ratsu E2 niin huono. Ei se välttämättä mun mielestä ole se ratsu. Se voi mennä G3 se ratsu. Eikö se voi ratsu mennä täältä G3 saa peliä kuitenkin kuplaan? Mikä ei? Ei se välttämättä niin huono ole. No mut nyt varmaan tulee vaatteet. Onko se niin välttämättä huono? Ei neljä voisi olla. Ei se onko se kuin G3 saa peliä. Ne on se niin huono näin neljä kutua. Onko mulla jotain kirjoittaa? Ei mulla mitään kirjoittaa pelata täällä. Totta kai se ei ole ihan huono. Mun mielestä onko jossain nyt onnistunut sen saamaan. Nyt se on kyllä se huono lähetti on tavallaan vaihdettu pois. Se on ihan totta. Mutta sä oot tehnyt mukana. Mutta ei tää peli ei mennytkään enää. Ja kyllä niin yllätys nuori mies. Mitä teillä kävi? Tässä on meidän päivä. Kiitos, mua ei ole pitkään aikaa nuoreksi sanottu. Minä sanon mielelläni. Mitä se olisi jäänyt nuoreksi vai yksi? 10 vuotta ei ole tulenut pojaksi vielä. Mä olen tosi hyvä. Kato, mulla oli tällainen ajatus tässä, että nythän nyt se on pakko syödä. No ei se ole, sä voit kelpoittaa tänne. Ei, sulla on niin nyt niin heppa, sä uhraat kohta ja sit sä uhraat tänne mulla on kaikkia. Hyvin, mulla on täällä kun kaikkea ei, mielestä. Eikö sä haluat uhraata tänne näin? Onhan tuossa toinenkin siirto tämänkin tilalle. No se on joo. Mitäs tää tekee? Siis eikö se nyt saa pian uhrata jo tänne ja sit tänne ja Matti tulee pian? Ei sieltä mitään Matti. Kun mä pelkäsin koko ajan, mä pelkäsin tuohon tornipäihin, että kohta se kohta. Sä suojaat kaikki lähet ja F-kasilla jos ei muuta. Missä se F-kasia? Eikö täällä ole harkkaruutu? Ai se on vieläkin olemassa. Se on hieno ruutu. Niin, se ei pidä päivää. Ei pidä, joo. Jotain tällaisia ei tästä tulisi. Se ehkä tuollakaan huolissa tulossa on, mutta nyt ei pääse tästä vaihtaa tätä lähettiä pois. Se oli hyvä mun mielestä se vaihtoisi. No se mun mielestä lähettiä tehtää yhtään. Ei se kyllä tulisi sieltä menemään pois, mutta toi haluaa vaihtaa. Siis päinvastoin tässä on antaa pienellä jotain tällaisiakin jossain vaiheessa. Ne ei tietenkään suoraan muuta. Semmotti. Nyt kyllä mä muuten pelin aikanakin muuten tanssittiin ja sen mun ratsun oikea reitti on tää. Mutta kun mä en päässyt toteuttaa. Tässä on niin mustalla ja selkeä suunnitelma se tuo tähän ja ehkä tornia tänne. Ja hyökätäänkö täällä? Sä pelaat mustan bussiin. Mä pelaan mustan bussiin, joo. Mustilla näissä asemissa. Mä pelaan mustilla ja valkoisilla täällä se asemme mielelläni. Onko valkoisia ehdotettu täällä ja mustan täällä? Okei. Mun pitäisi saada tää ratsu. Tää lähetellä mä en oo enää mitään. Mä voin tuon kohta tuosta laittaa pois. Jos sä sen lähetellä syöt, mä muistan mennä vaan. Älä vaihda sitä lähetellä, niin sitten et voi yhtään mitään. Otetaan tuolla sieltä. Niin se on, joo. Siinä on siitä. Siinä on paikka. Nyt mä joudun ehkä pelaamaan tämän. Torni mieluun. Niin mut. Torni. Mut kumpi torni? Mä en enää ähvää sitten. Niin mä toisaalta tullut toi kolonen. Tässä alkaa olemaan kohta aikaa. Oliko tässä tää edelleen sopiva? Se on yksi taisti, joka ei jää B5 tai jotain sellaista. Niin, no joo, voidaan sitä heitäkin B5 vaikka. Mä en ehkä sitä B5 heti pelas, koska se lähti niin, kun lähti jo vielä pelissä. Sitten sen jälkeen, kun se on vaihtanut, niin sitten on B5. Mennään peli jatkoon. Mä oon. Mikä se on se, että tosi mustalla pieni eto, mutta se on hyvin hyvin pieni. Ollaanko mun? Mä ollaan täällä. Tää on tässä. Sä syöt sen. Niin ja sitten mä.
Sä tulit vaihtaa. Ja tän mä näin kyllä. Mutta asema onne on se, että sä et niin paljon sitä voi mennä. Mutta mä kyllä odotan, että sä jatkat tän jossain täällä. No siinä oli jotain vikaa. Mut et sä tämmösiä kyllä tuu tekee varmasti. Ei, täs varmaan tulee täällä. Niin joo, sit sen teen kohden viitelle. Ihan turha. Niin sä et oikeastaan yksinä mun dammin tee siellä mitään. Niin sitten mä katsoin, että tuolla... Sitten mä katsoin, että mä ratsuin dammin sieltä Mattiin kyllä saan. Niin. Ja nyt mun olisi niin hirveästi tehnyt mieli heti tämä. Mutta kun täällä on tää haarukkaruutu. Niin ja sitten täällä on pian tämmönen kuitenkin suussa. No se ei mitään. Eikö kuningasasema repeä, niin se repeä. Tää oli ihan hyvä siirtomaluisin. Mutta nyt kun sä pelasit tän, niin olisiko nyt tää ollut sit se, mikä pitää pelata? Ja nyt tää. Jos sä lyöt tällä... Välisakkia. Ai se välisakki. Sitten saa syödä sotilaan ja sitten teukkaa jotain sakkia. Tää oli vaarallinen ruutu tää. Tää on tää se, tää välisakki. Mulla on hyvä ruutu toi. Onko tässä mun siitto siis? Mitä on sun siitto? No, mutta sit mun täytyy kyllä tää selin ottaa vähän haltuun täältä. Että et sä pääse sakkailemaan. Tästä mä, tämä ei minua ei kiinnosta. Okei. Okay. Koska jos kun mä tulen tänne, jos sä lyöt tolla, niin mä hän lyön tän. Okei. Okay. Muukko se haltu, koska parisuhteessa. Katsolla. Jos sä lyöt tolla, niin mä tuun tänne. Eikö mä lyön sen heti tolla? Ja kun en lyökään. Mitäköhän mä teen muuten? Onko tää? Niin se on aina siirto. Mitäs mä teen? Siis mitä mä teen? Ei se sanotaan tempulla. Kumma sotilla se voi antaa. Ja toi sakki tuolta ei anna mitään vai? Mitä se sieltä? Ei se sakki anna. Joo, se pitää suojata sen teidän muuten. En mä oo siellä mitään te mun mielestä. No joo. Ootas tietysti se, että jos mä jotenkin onnistuisin, aina mut täältä pääsee ratsulla tuohon ruutuun. Siinä on nyt sellainen perhe. Anteeksi, onhan tossa tuolla niin. No niin, sen takia se ei siis lähde sitten. Taas mä katsoin, että... En mä nähnyt tälle silloin. Itse asiassa mä ajattelin, että tää loppupeli. Loppupeli, jossa sulle jää lähetti ja mulle jää ratsi, niin se on mulla pieni etu siinä. Sen takia niin. Ja sit sulla onko aika vähän. Aika, no se nyt on ihan perinteistä mulla. Mielestäni mut tuliks nyt tää? Ja nyt mä en oikein tänne puolelle. Eikö tässä saa tehdä, jos menee sinne? Joo, niin täältä menee sateen. Mutta siis kato, jos menee tonne. Täältä kommenttiin. No, tästä tulee tosiaan. Tuo tulee tosiaan sitten. Siis tämähän on suvimassa. Tämä on lähettivä suvissa. En mä voi tehdä tätä. Ai se on, en mäkään. Kato kun lähettilyä, mä en voi tehdä tätä. Tämä on niin kuin... Ei, kun tää on lähettilyä. Ei.